Tänään lähdetään tutkimaan suoran yhtälöä. Suoran yhtälö kirjoitetaan yleisessä muodossa. Y on yhtä kuin k kertaa x plus p. K kuvaa kulmakerrointa ja B on y-akselin leikkauspiste ja viimeisenä x, joka on muuttuja. Esimerkkinä voitaisiin ottaa yhtälö y on 2 kertaa x plus 3, jossa 2 on kulmakerroin ja plus 3 on y-akselin leikkauspiste. Seuraavassa esimerkissä tutkitaan sitä, missä suora leikkaa y-akselin. Y-akseli on pystysuora akseli. Suora leikkaa y-akselin pisteessä 0, 3. Pisteen koordinaatit ovat siis x on yhtä kuin 0 ja y on yhtä kuin 3. Pisteen y-koordinaatti siis kertoo, että leikkauspiste y-akselilla on p yhtä kuin 3. Tässä esimerkissä suora kulkee pisteen 0, miinus 2 kautta. Nyt leikkauspisteen y-akselin arvo b on miinus 2. Viimeisessä esimerkissä suora kulkee orikon kautta. Eli piste on 0,0. Nyt suoran leikkauspiste y-akselilla arvo b on 0. Kerrotaan kulmakertoimen määritelmä. Kulmakerroin k määriteltiin delta y jaettuna delta x, jossa delta y kuvaa y-akselin muutosta ja delta x kuvaa x-akselin muutosta. Tutkitaan muutokset. Y:n muutos on 1 ja x:n muutos on 1. Eli saadaan 1 jaettuna 1 on 1. Otetaan toinen esimerkki. Tutkitaan x:n muutos ja y:n muutos. Nyt x:n muutos on 1 ja y:n muutos on miinus 2. Ja määritellään k, eli saadaan y:n muutos oli miinus 2 ja x:n muutos oli 1. Saamme siis kulmakertoimeksi miinus 2. Yhdistetään seuraavaksi nämä kaksi asiaa. Äsken määrittelimme, että suoran kulmakerroin on 1. Määrittelimme myös y-akselin leikkauspisteen, joka oli 3. Suoran yleinen muoto oli y on yhtä kuin kx plus p. Ja käytetään sitä nyt apuna. Eli kulmakerroin 1 kertaa muuttuja x plus b, ja b:n arvo oli tässä kohtaa 3. Kertolaskua 1 minus x lyhennetään siten, että se voidaan merkata pelkästään x:nä ja lisätään 3. Eli lopputulokseksi saamme, että kuvassa näkyvän suoran yhtälö on muotoa y on yhtä kuin x plus 3.
Tutkitaan seuraavaa kuvaajaa. Tälle kulmakertoimen määrittelimme, että sen arvo on -2. Y-akselin leikkauspiste B on 1. Ja nyt me voimme harjoitella kirjoittamaan tuon suoran yhtälön, eli kulmakerroin -2 kertaa x, ja siihen lisätään 1. Ja jos tuon haluaa nyt lyhyemmin kirjoittaa, niin riittää, kun kirjoitetaan -2x plus 1. Tässä esimerkissä kulmakerroin on jälleen -2. Nyt y-akselin leikkauspiste on orikossa, jolloin p-arvo on 0. Kirjoitetaan yhtälö. Kulmakerroin k, eli -2 kertaa x plus p-arvo, joka on 0. Nyt me voimme kirjoittaa tämän hieman lyhyemmin, eli kirjoitetaan y on yhtä kuin -2x, ja nyt kun tämä kulkee orikon kautta, sille ei tarvitse tuota nollaa kirjoittaa sinne perään, vaan se voidaan jättää pois. Eli saamme lopputulokseksi y on -2x. Viimeinen tehtävä jää sitten omaksi harjoitukseksi, eli määritä kuvasta kulmakerroin k ja leikkauspiste p ja kirjoita niistä suoran yhtälön.